tehty aloitteen pohjalta ja tämä on kokeilu. Mutta suoritamme ensin nimen huudon sen toteamiseksi, ketä valtuutetuista on paikalla. Erkkilä Akseli ilmoitti esteestä, Hangasvaara Sirkka, Hettula Arto, Hettula Juha, Huilaja Tiina, Jokela Ville, Junttila Pirjo ilmoittanut esteestä, tilalle kutsuttu Jauhojärvi Pirkko, Jussila Kai, Kantola Susanna, Kenttälä Toni, Linnala Maija, Lompolo Mikko, Marttila Outi, Moksi Aila, Nevalainen Aki olen, Nevalainen Paula ilmoittanut esteestä, tilalle kutsuttu Nevalainen Helena, Nikkinen Jouko, Pekkala Antti ilmoittanut esteestä, tilalle kutsuttu Ala Kimmo, Poti Jukka, Rajala Pekka, Rauhala Mikko, Salonen Tarmo, Similä Tuomas ilmoittanut esteestä, tilalle kutsuttu Mäntymaa Vuokko, Toivonen Marita, Veltheim Saana, Ylläsjärvi Esa, Yritys Inkeri, paikalla 24 valtuutettua ja virkamiehiä suuri joukko. Menemme kysymykset järjestyksessä läpi ja me nyt en kyllä myönnä valtuutetuille keskustelupuheenvuoroja, kun näitä kysymyksiä on tässä vissiinkin 30. Yritetään ripeästi käydä läpi. Ensimmäinen kysymys. Katuvalot Levijärvelle. Kuka sen lupa? Onko Roni paikalla? Oliko Roni kumpi teistä? Niin selvä. Vastaan tuohon kakkoseen. Jatkeliko Roni vastaan siihen kakkoseen? Hyvää päivää arvoisa puheenjohtaja. Eli tämä katuvalot Levijärvelle ja pyörätie koululle, niin kunnan talousarviossa vuodelle 2025 ei ole varattu määrärahaa uusien katuvalastuksen rakentamiseen, vaan vanhan verkoston saneeraukseen ja korjaamiseen. Levijärven alue on loma-asutukselle kaavoitettu alue. Käytännönä katuvalastuksen osalta on ollut, että loma-asutusalueelle ei pääsääntöisesti rakenneta katuvaloa, vaan ne rakennetaan pääsääntöisesti näille vakituisille asutusalueille. Sitten on tämä pyörätie. Esitetty pyörätien rakentaminen sijoittuu ELYn tieverkolle, eli siihen Levin ympäristöjen varteen. Ja sitä Lapin ely-keskus hallinnoi ja pyörätien rakentaminen vaatii siinä neuvottelut ja neuvottelun avaamisen ely-keskuksen kanssa siten, että ely-keskus omiin investoihin varaa määrärahoja pyörätien rakentamiseen. Kiitos. Ja sitten seuraava kysymys. Nyt me ei kuulla niitä kysymyksiä. Että lukekaa ne kysymykset. Niin, tai tuonne, että se moni on painanut kysymyksen parissa, mutta me muuten ole kuulleet sitä kysymystä. Niin... Se oli noin lyhyt, niin kuin se Roni sen luki tuossa alussa. Ja seuraavaan kysymykseen vastaa kunnanjohtaja Timo Kurula vai? Kumpi meistä aloittaa? Aloitako mie vai? Aloitteeseen voi sitten jatkaa tai täydentää. Joo, eli siellä on kysyjä kysynyt, että miksi Kittilässä jarrutetaan ulkopuolisten yrityksien tuloa narikalle ja otettu sitten esimerkiksi Lidl.
Ja vastaan siltä osin kuin tuohon yritysten mahdollisuuksiin toimia Kittilän kunnan alueella. Kittilän kuntahan on nyt ostanut esimerkiksi seurakunnalta, kunnanhallitus on tehnyt siitä maakaupasta päätöksen maata teollisuusalueelta, ja kun tuo kaavoitus sitten lähtee liikkeelle, niin meillä on sen jälkeen runsaasti kyllä teollisuusaluetta. No sitten mitä tulee kaupan tontteihin ja muihin tällaisiin palveluihin, niin tekninen johtaja vastaa niihin. Sitten vastaa myös silläkin tavalla, että maapoliittinen ohjelma on tekeillä ja siinä on mahdollisuus ottaa sitten erilaisten erilaisten toimijoiden toimintamahdollisuuksiin kantaa. Olisiko näin, että sitten vielä tuosta liittyen tuohon samaan kysymykseen, että tietysti on myöskin näin, että yrittäjät varmasti kertovat kyllä omasta ja omista tarpeistaan, ja silloin kun nousee esille heillä tällaisia tarpeita rakentaa tai investoida, niin he ottavat tietysti kuntaan yhteyttä, mutta se tietysti tarkoittaa käytännössä sitä, että sitten niin sitoudutaan niihin prosesseihin ja maankäytön ja osallistumiskorvausten kautta niihin prosesseihin. Ja se on tietysti sitten niin kuin oma aikaakin vievä prosessinsa. Mutta jatkaisiko tekninen johtaja tästä? Joo, sillain voin nyt täydentää niin maankäytön ja kaavoituksen näkökulmasta. Niin asemakaavoituksellehan on olemassa säännöt ja määräykset, miten sitä pitää toteuttaa ja mitä siellä täytyy ottaa huomioon. Ja kunta toimii niin kuin laki on näissä määräyksissä asettanut. Eli sillä asemakaavoituksella ohjataan sitä rakentamista meidän olosuhteisiin sopivaksi. Tässä yhteydessä niin kyllä sillä pyritään tasapuolisesti kohtelemaan niin yrityksiä kuin yksityisiäkin. Se on kuitenkin koko Kittilän kehitys ja kaavoitus, niin jotta se kehitys täällä kehittyy hallitusti ja tasapuolisesti, niin ne on niitä olennaisia kysymyksiä, mitä asemakaavoittajilla pyöritään. Ja esimerkkinä tässä voi mainita sillain, että meillä Ylä-Kittilän asemakaava ja yhtä aikaa Kirkonkylän asemakaava kuulutettiin voimaan 27.11. viime vuonna. Ja toki asemakaava varsinkin Kirkonkylän osalta on osittain toteavaa, mutta esimerkiksi siellä on liikerakennusten korttelialueita K ja KL-merkinnällä niin yhteensä 21 tonnia. Ja sitten AL-kortteleita, jotka mahdollistavat lisäksi liikerakentamisen, niin niitä on yhteensä tässä uudessa kaavassa Ylä-Kittilä Kirkonkylään niin 23 tonnia. Kaavoituksellakin yritetään mahdollistaa myös yritysten suojelmia. Kiitos, ja mennään seuraavaan kysymykseen, ja tämä liittyy matkailuveroon, ja Katariina Palola on valmistautunut vastaan. Joo, Katariina Palola ei ole nyt paikalla. Hänellä on este ja olen luvannut häneltä saamansa vastauksen teille välittää. Ja nyt siellä kysyjä on kysynyt matkailuverosta ja hän on kysynyt sen siinä muodossa, että voisiko kunnassamme ja muutenkin Lapissa alkaa oikeasti ajamaan tätä matkailuveroasiaa eteenpäin. Verot jäisi kuntiin käytettäviksi kunnan infran ja julkisten palvelujen kehitykseen sekä matkailun kehittämiseen esimerkiksi 50/50 jaolla. No, nyt kysymykseen on vastattu, lähestytty sitä siten, että Suomen hallitus on julkaissut helmikuussa 2025 eli tänä vuonna Pohjoisen Suomen ohjelman. Tuossa 1,5 viikkoa taaksepäin se julkaistiin ja
on valmisteltu pääministeri Petteri Orpon hallitusohjelman mukaisesti valtioneuvoston kanslian johdolla. Ohjelman toimeenpano kestää koko hallituskauden. Osa strategisista toimenpiteistä on tarkoitettu toteutettaviksi seuraavilla vaalikausilla. Ja nyt tähän pohjoisen ohjelmaan on sitten kirjattu seuraavaa koskien matkailijamaksua. Toteutetaan alueellinen kokeilu matkailijamaksun tai matkailuveron keräämiseksi. Ja on jatkettu siinä ohjelmassa koskien tätä matkailumaksua tai veroa, että toteutetaan alueellisena kokeiluna lakiin perustuva matkailijamaksu tai matkailuvero niiden toimintaedellytysten selvittämisen jälkeen. Selvityksessä tulee huomioida oikeudelliset edellytykset sekä muut lainsäädännölliset ja kuntataloudelliset kysymykset. No, edelleenkin Kittilän kunta on aiempien vuosien aikana ottanut matkailijamaksun selvittämistä esille monissa eri yhteyksissä, kansanedustaja- ja ministeritapaamisissa aika usein. Ja kyseinen asia on näin ollen siis kirjattu Pohjois-Suomen ohjelmaan, eli tuo vuosien aikana meiltä lähtenyt viesti on ilmeisesti saavuttanut sitten sellaiset päättäjätahot, jotka voivat tähän asiaan sitten lainsäädännöllä vastata. Eli Pohjoisen Suomen ohjelmaan on kirjattu tämä asia, ja tietystikään Kittilän kunnan päätöksenteolla me emme pysty asiasta päättämään, mutta valtio, eduskunta, valtioneuvosto ovat sitten niitä tahoja, joilla on toimivalta päättää asiasta. Toivottavasti tämä toteutuu ainakin sillä tavalla, että edes tuo kokeilu, mikä tuossa oli luvattu, niin se toteutuisi. Tietysti sellainen niin pitempiaikainen maksu tai verokokeilu, se on sitten niin päättäjien hallussa ja hallinnassa oleva asia, mitä siitä päätetään. Mutta näin, mitä valtioneuvosto on kirjaillut asiasta. Ja siirrytään seuraavaan kysymykseen. Liittyy kouluruokailuun, varhaiskasvatuksen ruokailuun. Ja Petteri Kinnunen, VS-sivistystoimenjohtaja vastaan. Puheenjohtaja, kysyjä on kysynyt tietoa päivittäin koululle ja päiväkodeissa tarjottavien ruokien ainesosan luettelosta. Kysyjän mukaan ruoat tulevat valmiina pusseissa ja itse tekemällä lapsille saisi terveellisempää ja puhtaampaa ruokaa. Kysyjä kysyy, aiommeko tehdä asialle jotain. Koulujen keittiöt valmistavat aamupaloja oppilaille, lounaat päiväkoteihin ja kouluille, välipaloja oppilaille sekä päivällisiä päiväkodeille. Ja lisäksi päiväkodeilla valmistetaan omat aamupalat ja välipalat. Keittiöt käyttävät valmistukseen raakoja tai kypsiä tuotteita sekä puolivalmisteita. Raaka-ainehankinnoissa suositaan kotimaisia raaka-aineita ja mahdollisimman paljon myös lähiruokaa, eli esimerkiksi poronlihan sekä leipä- ja leipomotuotteiden hankinnasta on sopimukset paikallisten tuottajien kanssa. Ruokalistat on 7 viikon kiertävä lista ja se löytyy kunnan sivuilta. Ja ruokalista on tehty yhteistyössä keittiöiden vastaavien ja keittäjien sekä oppilaiden edustajan, opettajien sekä nuorisotoimen edustajan kanssa. Pohjana on käytetty vuoden 2024 ruokakyselyä, joka on toteutettu kouluilla oppilaille ja kysely uusitaan vuosittain keväällä. Sirkan koulu ja koulukeskuksen keittiöillä, eli siis näillä suurilla keittiöillä, joissa valmistetaan ruoat kouluille ja päiväkodeille, on käytössä sähköinen toiminnanohjausjärjestelmä, jolla on syötetty näiden keittiöiden ruoanvalmistuksessa käytetyt reseptit. Ja näiden reseptien myötä valmistettavista aterioista saa ainesosaluettelot, ravintoainearvot ja esimerkiksi allergeenit. Varhaiskasvatuksessa on käytössä ruokakasvatussuunnitelma ja sekin löytyy kunnan sivuilta. Suunnitelma on laadittu yhdessä ravitsemustyöntekijöiden kanssa ja siinä on konsultoinut Lapin keskusterapeutti.
Suunnitelmaan on kirjattu konkreettiset periaatteet, joita ruoka- ja tapakasvatuksessa käytetään arjessa Kittilän varhaiskasvatuksessa. Ja nyt esimerkiksi joulu- ja tammikuun aikana ravitsemustyöntekijät ovat tehneet yhdessä lapsiryhmien työntekijöiden kanssa ruokakasvatuksen periaatteista nykytilan arvioinnin, ja tämä työskentely jatkuu yksiköissä aktiivisesti, ja ruokailuun tarjottava ruokaa ja sen laatuun kyllä kiinnitetään huomiota. Meillä on esimerkiksi Kittilän varhaiskasvatuksessa karkikon käytäntö, eli esimerkiksi lasten syntymäpäivinä ei tarjota kakkuja ja karkkeja, vaan jokaisen lapsen syntymäpäivää juhlitaan lapsiryhmissä lapsen kunniaksi tehdyllä erikoisannoksella, joka on muotoiltu hedelmistä ja marjoista. Kiitos. Ja seuraava kysymys liittyy turistiveroon ja kunnanjohtaja. Kiitoksia. Eli kysyjä on kysynyt, hei, haluaisin tiedustella, saako kunta itse päättää, jos otettaisiin käyttöön turistivero, mitä peritään turisteilta majoituksen yhteydessä. Tämä ottaisi kuntaa kehittämään muun muassa asuntopulaan lisää asuntoja, infraa sekä palveluita, koska niin paljon turisteja käy vuosittain, niin miksi ei voisi olla joku pieni turistivero niin kuin on yleistymässä muuallakin maailmassa. Ja nyt tähän on vastattu sillä tavalla, että tuo edellinen vastaus oli aika kattava liittyen tuohon matkailuun ja maksuun kautta matkailijaveroon. Toisin sanoen tällä hetkellä verolainsäädäntö on sellainen asia, joka liittyy eduskunnan lainsäädäntöön. Tällä hetkellä kunnilla ei ole mahdollisuutta tällaisen matkailuveron keräämiseen. Se vaatii ensin lainsäätäjältä lain. Koti tuolla nostaa kättä. Saanko puhua? Hyvin lyhyesti. Joo, tähän asiaan liittyen, niin viime perjantaina juttelin tästä samasta asiasta, ja se menee tosiaan valtioneuvostosta nyt lainsäätäjälle, josta tulee olemaan todennäköisesti sillä, että kunnat saa itse päättää, että kerääkö se vero vai ei. Esimerkiksi Etelä-Suomessa ilmeisesti ei tarvitse kerätä pohjoista. Ja seuraava kysymys koskee kunnan omistamia metsiä. Kuka tähän vastaa? Tekninen johto. Tekninen johto. Täällä viitataan edelliseen valtuustokauteen, eli siellä tehtiin kysely kunnan omistamista metsämaista ja niiden tulevaisuudesta. Täällä kysyjä kysyy, että onko aloitettu käsitellyksiä tiedoksi myös kuntalaisille. Tästä en tiedä, ilmeisesti tätä aloitteen muodossa ole silloin jätetty, koska sitä ei tuolla käsittelemättömissä aloitteissa näkyy, mutta metsämaista ja sen hoitamista voin vastata sen verran, eli Kittilän metsähoitoyhdistys, nykyinen metsähoitoyhdistys Metsä Lappi, laati ja päivitti kunnan metsätilojen metsähoitosuunnitelman vuoden 2021 alussa. Metsähoitosuunnitelman mukaisesti toteutetaan metsätilojen hakkuita. Niitä on toteutettu 22 ja 23 vuonna. Ja metsähoitosuunnitelman pohjalta on aloitettu taimikon raivaus viime syksynä. Ja talousarvioon on varattu määräraha näihin raivauksiin ja niitä suoritetaan 25 vuonna määräraha. Varojen puitteissa saamme tuotettua loppuun. Kiitos. Ja seuraava kysymys koskee Alakylän palokalustokärrän suojaa rakennelmaa. Ja Roni Jänkälä jatkaa. Joo, eli Alakylän kyläyhdistys on tehnyt aloitteen 2016 palokalustokärryn suojarakenuksen rakentamiseksi. Aloitehan nyt kuuluu
90-luvun aikana ja tämä on ollut investointilistoilla jo useamman kerran ja sen kalustosuojan osalta on sen verran infoa, eli viime syksynä on saatu suunnitelmat valmiiksi. Sen suojakatoksen osalta niin se on nykyisen rakennuksen kylkeen toteutettava erillinen siipi, mihin se palosuojakäyttö voidaan sijoittaa ja siihen valmistellaan rakennusluvan hakemista sen osalta, että se päästään toteuttamaan ja se on kunnan omana kirjallisuustyönä tänä vuonna tarkoitus tehdä. Kiitos. Ja sitten seuraava kysymys koskee kaivoshankkeetta Puulijussa ja sen ympäristössä. Ja kuka tähän vastaa? Joo, eli ympäristösihteeri Norkaus. Tätä päivää kunnalla ei ole tiedossa, että näillä kyseisillä alueilla on mitään suunniteltuja kaivoshankkeita. Että alueella harjoitetaan malminetsintää, ihan kaivostoimintaa varten pitää hakea ihan erillinen kaivoslupa. Ja sitten seuraava kysymys koskee valtuustoaloitteiden käsittelyaikaa. Ja Sanna-Elina Pohjola korjaa. No niin, kuntalainen on kysynyt, että kuinka pian kuntalais- tai valtuustoaloitteeseen tarvitsee vastata ja suluissa pitääkö tosiaan odottaa esimerkiksi 3 vuotta, että saa yksinkertaisenkin kysymyksen vastauksen viranhaltijalta. Meillä on Kittilän kunnan hallintosäännön 16. luvussa säädetty tästä valtuutetun aloite- ja kyselyoikeudesta. Ja siellä, jos tarkastellaan sitä 138 pykälää, niin siellä ei ole tarkkoja aikamääreitä. Siellä on mainittu, että kun aloite annetaan aloite valtuuston kokouksessa puheenjohtajalle ja sihteerille, niin aloite on sen jälkeen sitä enempää käsittelemättä lähetettävä kunnanhallituksen valmisteltavaksi. Siitä voidaan käydä valtuustossa lähetekeskustelu. No sitten on tämmöinen aikamäärä, että kunnanhallituksen on vuosittain kesäkuun loppuun mennessä esitettävä valtuustolle luettelo valtuutettujen tekemistä ja kunnanhallitukselle lähetetyistä aloitteista, joita valtuusto ei edellisen vuoden loppuun mennessä ole lopullisesti käsitellyt. Sitten lisäksi valtuusto käsittelee vuosittain talousarvion yhteydessä ne aloitteet, joilla voi olla vaikutuksia talousarvioon. Tämä on hallintosäännössä oleva osuus. Mutta sitten kunnanhallitus on käsitellyt tätä asiaa kokouksessaan 5.5.2020 pykälässä 163 ja sieltä löytyy tämmöinen esitys toimintamalliksi, jossa on tarkempia aikamääreitä. Eli valtuustoaloitteista erityisesti on mainittu, että ne otetaan käsittelyyn mahdollisimman pikaisesti valtuustokokouksen jälkeen kunnanhallituksen kokouksessa. Siinä määritellään sitten vastuuvalmistelija sekä toimiala, joka sitä valmistelee. Vastaavasti voidaan käydä mahdollinen lähetekeskustelu asiasta. Mutta tässä toisessa kappaleessa siinä pykälässä on sitten maininta tästä, että toimiala tai vastuuvalmistelija valmistelee asian 3 kuukauden kuluessa sen vireille tulosta siihen toimielimeen, mihin se kuuluu. Ja sitten tässä on tarkennettu vuosittain käsiteltyjä listauksia näistä valtuustoaloitteista, että se pitäisi käsitellä huhtikuun loppuun mennessä. Eli tämä kuntalaiskysymys oli minun mielestä hyvä siinä mielessä, että se hoksautti tarkastelemaan hallintosäännön eroavaisuutta suhteessa tähän kunnanhallituksen päätökseen, eli valtuustoaloitteiden osalta varmaan tätä tekstiä, mitä kunnanhallitus on käsitellyt ja päättänyt, niin tullaan sitten hyödyntämään myöskin hallintosäännön muutoksessa, eli huomioidaan sitten se, mitä kunnanhallitus on täällä vuonna 2020 jo päättänyt näistä aikamääreistä. No sitten kuntalaisaloitteista, niin hallintosäännön 18. luvussa on määräykset näistä kuntalaisaloitteiden käsittelyistä. Siinä 174 pykälässä ei ole tarkkaa aikamäärettä viranhaltijalle tästä kuntalaisaloitteen käsittelyaikataulusta.
Siellä on tämmöinen maininta, että kunnanhallituksen on vuosittain kesäkuun loppuun mennessä esitettävä valtuustolle luettelo sen toimivaltaan kuuluvista aloitteista ja suorittavista toimenpiteistä. Mutta sitten siellä hallintosäännön 174 pykälän siinä kohdassa se loppumuoto menee niin, että jos aloitteen tekijöinä on vähintään 2% kunnan asukkaista, aloite on 6 kuukauden kuluessa vireille tulosta otettava toimivaltaisen viranomaisen käsiteltäväksi. Mutta sitten tosiaan tuossa seuraavassa kappaleessa sitten, nyt menen tuohon kunnanhallituksen käsittelyyn. Eli myöskin näitä kuntalaisaloitteita on käsitelty siinä kunnanhallituksen 5.5.2020 pykälässä 163 ja siellä on tarkennettu taas tätä kuntalaisaloitteiden käsittelyaikataulua näin, että aloitteen vastaus valmistellaan mahdollisimman pian. Ja edelleen talousarviovaikutteiset aloitteet viedään tiedoksi myös talousarviokäsittelyn yhteydessä. No sielläkin on tämä kunnanhallitus päättänyt tästä ohjeellisesta valmisteluajasta, että se olisi jatkossa 3 kuukautta. Mutta näiden osalta pidän tätä kuntalaisten kyselytuntia hyvänä, koska tämä nyt toi esille tämän, että kunnanhallitus on aikanaan päättänyt eri tavalla kuin hallintosäännössä on, eli tämä tullaan sitten huomioimaan hallintosääntömuutoksen yhteydessä. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava kysymys koskee kunnan omistamien tilojen käyttöä. Kenen vastaa? Tekninen johtaja. Tekninen johtaja. Joo, siellä on kysytty näin, että mitkä yhdistykset ja yhteisöt saavat käyttää kunnan omistamia tiloja, lähinnä koulutiloja omiin harrastustoimintoihinsa. Ja jos ei saa, niin miksi ei? Esimerkiksi Ylärin musiikki, kuvataide, kotitalous, tekstiilityö, tekninen työluokka saa käyttää iltaisin, viikonloppuisin. Kuka saa käyttää lukion juhlasalia, liikunta- ja kuntosalia, entä alakoulun liikuntasalia tai vanhaa ruokalaa? Onko tilojen käyttö sallittu myös touko-elokuussa? Näin kysyy. Koulutilojen ilta- ja viikonloppukäytössä päättää koulurehtori tai johtaja. Salivuoro- ja liikuntapaikkoihin varataan kunnan kotisivujen kautta liittyvästä linkistä kittilä.timple.fi. Timplen käyttöoikeuksia ja varauskäytäntöjä voi tiedustella liikuntasihteeri. Tilojen käyttöä ei ole kielletty myöskään kesäkuukaudessa. Vakiintunut käytäntö on se, että tiloja annetaan yleishyödyllisten seurojen ja yhteisöjen käyttöön. Joo. Ja sitten seuraava kysymys. Missä me olemme menossa? 11 kysymys. Joo, niin on. Eläkeläisten kiinteistöverosta kysyttiin. Joo, näin tehdään. Toisin sanoen täällä kysyjä kysyy, voisiko omassa asunnossaan asuvilta eläkeläisiltä jättää kiinteistöverot perimättä, ja sitten jatkuu näin, että voisi teettää lumitöitä, korjauksia niillä rahoilla. Joo, vastaan tuohon kysymykseen. Eli Kittilän kunnanhallitus on päättänyt nyt 4.2. kunnanhallituksen kokouksessa, että avustusvuoden aikana 70 vuotta täyttävät ja sen ylittävät voivat hakea talviaurausavustusta pihateiden ja piha-alueiden aukipitoon, ja hakemukset tulee jättää 34. mennessä, siis kuluvaa vuotta, huhtikuun lopussa siis. Viime vuonna avustuksia myönnettiin noin 500 henkilölle. Ja Kittilän kunta siis tukee jo niitä toimintoja, mitä tuossa kysymyksessä on esitetty.
No sitten tuohon ensimmäiseen kysymykseen, niin talousarvio 2025 päätettiin 18. joulukuuta ja kunnanvaltuusto on päättänyt vuodelle 2025 ja taloussuunnitelmakaudelle 26-27 vakituisen asumisen kiinteistöveroprosentin 0,41 ja yleinen 1,16. Näin ollen valtuusto on päättänyt veroprosentit eikä ole sitten tehnyt poikkeuksia ja toisaalta kun on kyse veroista, niin poikkeuksen tekeminen täytyy olla kyllä sitten johonkin muuhun perusteltua kuin normaaliin tapaan. Toisin sanoen ei ole mahdollista poiketa menettelystä. Mutta sitten on sanottava näin, että Kittilä on maltillinen verottaja. Siitä nuo veroprosenttien alarajat, jotka ovat käytössä, kertovat. Ja tuo verotusoikeus, mikä kunnilla on, kohdistuu luonnollisesti tietysti aina kaikkiin. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava kysymys koskee Kittilän aluelämpöä ja meillä on paikalla Kittilän aluelämpö Oyn toimitusjohtaja Pekka Tennivaara. Joo, siellä on kysytty näin, että miksi kaukolämpö nostaa hintoja ja miksi näin tapahtuu, koska polttoaineiden hinnat on, ja täällä sitten viitataan dieselin hintaan, että polttoaineiden hinnat ovat pysyneet suht tasaisena eikä ole ollut niin voimakasta nousua. Dieselin hinta on pudonnut viimeisten vuosien aikana, mutta ole hyvä Pekka vastaa näihin. Käydemmekö dieseliä ja niin edelleen? Kiitos. Tosiaan Pekka Tennivaara ja aluelämmöstä, niin on sinänsä helppo vastata, että aluelämmön toiminnassa vain 1% käytetään öljyä onneksi. Ja 99% on kotimaisia polttoaineita. Sen öljyn tai dieselin hinnan vaihtelu ei meidän toimintaan juurikaan vaikuta. Ehkä alihankkijoiden kautta hieman, mutta ei polttoaineisiin. Tuossa on 5 vuodelta polttoaineiden hinnan kehitys. Ja ne on kaksinkertaistunut käytettävät polttoaineet ja kaukolämmön hintaa on nostettu 40%. Eli ollaan maltillisia silti tässä hinnoittelussamme sekä koko Suomen keskiarvojen että lähialueiden osalta. Naapurit on 10 ja 2 kalliita. Siinä on tuotti lasku, mutta se ei varmaan nyt ei paljon näkyvä. On ihan yleinen tilanne tuonne. Energiateollisuus ry-sivuilta löytyy tuommoinen lasku. Siinä on tarkemmin. Kiitos. Ja sitten seuraava kysymys koskee ksylitolipastillien jakamista alakoululaisille. Ja Petteri Kinnunen. Puheenjohtaja, kysyjä on kysynyt mahdollisuutta jakaa alakoululaisille ksylitolipastilleja kouluruokailun jälkeen. Ja aiemmin LAPA on jakanut ksylitolipastelit, mutta on lopettanut käytännön. Ja LAPA-arvion mukaan kustannusvaikutus kaikille Kittilän alakouluille olisi noin 1 000 euroa per vuosi. Ja kysyin kouluilta koulun arviota tästä kustannuksesta. Se oli suunnilleen sama koko Kittilän alakouluille. Mitään estettä sille, että kouluilla ei jaettaisi ksylitolipastilleja oppilaille kouluruokailun jälkeen ei ole. Ja jokainen koulu voi itsenäisestikin tehdä päätöksen asiasta, eli siihen ei välttämättä tarvita yhteistä päätöstä tai määräystä hallinnosta. Ja oppilaat ja huoltajat voi tiedostella asiaa myös suoraan kouluilta, mutta me otetaan tämä asia nyt tuon talviloman jälkeen esille koulujohtajien kokouksessa ja asia varmasti etenee sitä kautta. Kiitos. Ja seuraava kysymys
luonto- ja kuntostrategiaan liittyvä kysymys ja kunnanjohtaja voi vastata. Kiitoksia. Eli sieltä kysytään näin, että miten Kittilä arvottaa ympäristön ja erityisesti luonnon strategiassaan, sillä luonnon merkitys on kasvanut ja on suuri ja tärkeä. Ja toinen kunnan tärkeistä elinkeinoista, eli kaivoselinkeino. Oliko se? No niin, kaivoselinkeino vaikuttaa erittäin negatiivisesti luontoon ja laajemmin ympäristöön, ja mitkä asiat siinä otetaan huomioon ja mitkä jäävät vähemmälle. Luonto on kuitenkin tärkeä kunnan elinkeinoissa ja sinne muuttamisessa ja myös loma-asukkaiden tulossa sinne. Ja tähän on vastattu sitten seuraavalla tavalla. Eli Kittilän kunta on vuoden 2024 aikana valmistellut ja päättänyt myös kunnan ilmastosuunnitelman. Ilmastosuunnitelma puolestaan ottaa huomioon kestävän kehityksen, loma-asukkaiden ja matkailijoiden määrän kasvaminen näkyvät alueen matkailussa tietysti. Ja sitten tuo luonto tuossa kuntastrategiassa. Kittilän kunta on vuoden 2024 alkupuoliskon aikana valmistellut uuden kuntastrategian, joka on otettu käyttöön vuoden 2025 alusta. Ja yksi arvoistamme kuntastrategiassa on luonto. Strategian mukaan luonto on kullan arvoista ja Kittilässä elämä on ympärivuotista ja kansainvälistä. Eli olemme ottaneet huomioon luonnon arvoissamme. Se on siis huomioon otettu. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava kysymys liittyy ksantaattipäästöihin Ounasjokeen, jota on Villilohi ry:n tekemä kysymys. Eli kultakaivoksenhan tulee toiminnassaan noudattaa tuon Pohjois-Suomen aluehallintoviraston myöntämän ympäristölupapäätöksen mukaisia määräyksiä. Ja muutenkin kaivostoiminnan pääasiallisena valvovana viranomaisena toimii Lapin ELY-keskus. Kunta on mukana myös tarkastuksilla, mutta muuten virallinen valvoja on Lapin ELY-keskus. Kiitoksia. Seuraava kysymys omaishoidon tuesta. Tähän liittyvä kysymys. Joo. Emma Luukko, hyvinvointikoordinaattori, vastaa tähän. Kiitoksia. Tosiaan tullut 2 erillistä kyselyä tähän omaishoidon kuntalisään valtuustoaloitteeseen liittyen. Toisessa kysyttiin, että onko sitä jo maksettu omaishoitajalle, toisessa kysyttiin, että onko se edennyt eteenpäin. Sitä on valmisteltu viime vuodesta alkaen ja sitä on valmisteltu yhteistyössä eri tahojen kanssa ja näkemyksiä on kysytty Verohallinnolta ja Rapsalta sekä hyvinvointialueyhtiö Hyvil Oyltä sekä myöskin kunnan talousosastolta. Ja näiden näkemysten perusteella on laadittu ehdotus sitten hyvinvointilautakuntaan vietäväksi tämän viikon perjantaina itse asiassa tämmöiseen omaishoitajien virkistysavustukseen liittyen. Ja valtuustoaloitteessa määriteltiin, että yksityiskohdista päättää hyvinvointilautakunta ja tämä omaishoitajien virkistysavustus olisi nyt sitten semmoinen, että se myönnettäisiin voimassa olevaa omaishoitajuussopimusta vastaan ja avustussumma olisi sen valtuustoaloitteen idean mukaisesti 100 euron kuukausittaisen summan vastaava, eli jos se maksettaisiin 2 vuodessa, niin se olisi 600 euroa per kerta. Ja se avustus olisi tarkoitettu käytettäväksi virkistäytymis- ja hyvinvointikulujen kattamiseen, mutta hyvinvointilautakunta näistä sitten perjantaina tarkemmin päättää. Kiitos. Ja tässä oli tosiaan toinenkin kysymys samasta aiheesta. Sitten on Poljun Malminetsintä Oy ja tähän aiheeseen liittyvä kysymys. Kenen vuoro tähän on vasta? Joo, eli siellä on, no minä vastaan tähän, eli
Siellä on pitkä kysymys, onko tarpeen lukea vai näettekö tuon? Eli siellä kysyjä on kysynyt, että Puljun malminetsintä Oy on jättänyt tukea sille hakemukset Kermasaajo Lutsu Kuru nimisestä lupa-alueesta ja sitten useita suojelualueita on näiden läheisyydessä ja myöskin Natura-alueita, erämaa-alueita ja sitten täällä kysytään näin, että onko kunnalla omaa suunnitelmaa tai linjausta siitä, miten alussa mainittujen Natura-alueiden, koskiensuojelualueiden sekä Puljun erämaa-alueen suojelu kautta luonnontilansa säilyttäminen turvataan, eikä niille aiheuteta ympäristön uhkia. Ja sitten kysyjä todellakin tuossa kysyy näin, että kuka vastaa malminetsinnän luvittamisesta. No siitä vastaa TUKES eli Turvallisuus- ja kemikaalivirasto. Ja heidän päätöksensä pohjalta tuo Puljun malminetsintä Oy:lle on annettu sitten lupa, joka perustuu kaivoslain 2011 toimivaltaan. No sitten tietysti tuohon kysymykseen myöskin, kun tuolla pyydettiin, että onko kunnalla omaa suunnitelmaa tai linjausta, niin Kittilän kunta ei ole siis toimivaltainen taho lupa-asioissa. Kunnalla on ainoastaan lausunnontajan rooli. Olemme ottaneet kantaa tältä osin, ettei malminetsinnästä saa aiheutua porotaloudelle haittaa. Sitten tämä malminetsintäalueella liikkuminen. Kysyjä kysyy, että olen käynyt itse kesällä 24 yhtiön malminetsintäalueella. Maastossa oli leveitä ison telakoneen jättämiä jälkiä, kaadettu puita, porausputkien irrallisia kansia oli. Miten malminetsintäalueen jäljet näillä suojelualueilla ennallistetaan ja onko irtokannat porausputkien päissä yleensäkään asiallisia? No, tuolla malminetsintäalueella liikkuminen ei edellytä maanomistajan tai haltijan lupaa, koska kyseessä on malminetsintäluvassa tai kaivosluvassa tarkoitetun toiminnan kannalta välttämättömästä liikkumisesta ja kunta ei valvo liikkumista. Ja toistetaan vielä se, että TUKES on nämä luvat myöntänyt. No sitten nämä Natura-alueet kuuluvat ELYlle ja niistä päättäminen siten ELYn toimivaltaan. Kunta ei tee suunnitelmia näiden osalta, koska toimivalta on toisella viranomaisella. Maanomistajalle malminetsinnästä aiheutuvat vahingot ja jäljet malminetsijä korvaa. Korvaus on siis vastine esimerkiksi puustovahingoista ja porausputkien kannet ovat vaatimuksena näissä luvissa, mitä on myönnetty. Eli ne porausputkien kannet sieltä löytyvät sen vuoksi, että se on vaatimus luvissa. Kiitoksia. Sitten seuraava kysymys liittyy jalkapallohallin leville kuntalaisaloitteeseen. Kenen tämä? Petteri vastaa tähän. Petterikin. Puheenjohtaja, kysyjä on kysynyt, miksi aiemmin jätettyä kuntalaisaloitetta kuplahallin rakentamista Kittilään ei ole käsitelty samaan aikaan kuin kunnanhallituksessa 4. helmikuuta käsiteltyä aloitetta jalkapallohallin rakentamista leville. Tuossa aiemmin hallintojohtajan vastauksessa tuli jo näistä yleisistä periaatteista näihin aloitteisiin vastaamisesta ja valmistelusta. Kuntalaisen valtuustoaloitteet käsitellään kunnanhallituksen hyväksymän toimintaohjeen mukaisesti ja aloitteen valmistelussa päätöksentekoa varten noudatetaan hyvän hallinnon perusteita.
Eli viranomaisia velvoitetaan muun muassa järjestämään toimintansa niin, että hallinnossa viranomainen suorittaa tehtävänsä mahdollisimman tuloksellisesti. Kuntaan on tullut lähes samanaikaisesti 2 samansisältöistä aloitetta kuppahallin rakentamisesta Kittilään ja jalkapallohallin rakentamista Leville. Ja yleisesti ottaen hallihankkeet on varsin laajoja hankkeita ja molempiin aloitteisiin liittyy erilaisia näkökulmia, joiden huolellinen selvittäminen edellyttää perusteellista taustatyötä. Ja hyvinvointilautakunnan aikana asiantuntijalautakunnan ominaisuudessa esittämään kunnanhallitukselle ja edelleen kunnanvaltuustolle, millaisiin toimenpiteisiin näiden aloitteiden pohjalta ryhdytään. Kiitos. Sitten on ihan laaja kysymys, jossa on monta osaa. Joo, täällä on Noora, Roni, Timo, Joo, Noora aloittaa. Mä vastaan noihin A- ja B-kysymykseen yhtä aikaa, koska niillä on samanlaiset vastaukset. Eli miten kunta varmistaa paikallisten asukkaiden mielipiteitä ja paikallisille kulttuurille ominaiset elinkeinot, niin yhtenä kaivoksen luvittavana viranomaisena toimii tämä Pohjois-Suomen aluehallintovirasto. Ne pyytää lupaa koskevasta hakemuksesta lausuntoa muun muassa kunnalta. Ja ympäristönsuojelulain mukaan lupaviranomaisen on ennen asian ratkaisemista varattava niille, joiden oikeutta tai etua asia saattaa koskea, tilaisuus tehdä muistutuksia lupa-asian johdosta, ja lisäksi muille kuin asianosaisille on varattava tilaisuus ilmaista mielipiteen. Kuntahan ei voi varmistaa asiaa, koska olemme myöskin vain lausunnon antaja, mutta tietysti näissä pyydetyissä lausunnoissa voimme korostaa näitä kyseisiä asioita, mitä tässä on kysytty. Sitten tuo C. Onko jotain olemassa olevaa suunnitelmaa, miten luonnonsuojelu turvataan kaivostoiminnan aikana? Niin just tässä Pohjois-Suomen aluehallintoviraston myöntämässä ympäristölupapäätöksessä on muiden ympäristöä koskevien määräysten lisäksi myös määrätty kaivostoiminnalle muun muassa sulkemis-, maisemointi- ja jälkihoitosuunnitelmat, joita sitten valvoo Lapin ely-keskus. Kunnalla ei ole mitään omaa suunnitelmaa, kun se on siellä ympäristöluvassa määrätty. Ja sitten miten kunta varmistaa, että yhtiö todella noudattaa toiminnassaan arvoja, mikäli osan paikallisten palautteen perusteella näin ei ole. Ja niin yksittäisen yrityksen itse omalle toiminnalleen asettamat arvot, niin se ei kuulu kunnan toimivaltaan eikä kunta ota mitenkään kantaa, miten yksittäinen yritys ja minkälaiset arvot on asetettu yrityksen sisällä. Kiitos. Kuka tästä jatkaa? Joo, siellä on sitten kysymys tuo 2a. Onko kunnalla suunnitelmia tai halukkuutta puuttua Levillä esiintyvään asuntopulaan ja tukea asuntotilanteen parantamista alueella? Nyt parhaillaan on tuo maapoliittinen ohjelma siis valmisteilla. Sitten on tietysti niin kuin todettava myöskin se, että mikä on kaavatilanne. Levillä kaava koskien siis AKR eli asuin- ja asuinrivintalomerkintää. Sieltä löytyy 27 tonttia, jotka on myymättä. Sitten on Levin vuokratilat Oy perustettu tuossa vuodenvaihteessa ja tällä hetkellä on sitten käynnissä tiedustelut ja sen jälkeen tietysti niin kuin neuvottelut myöskin siitä, sitoutuisiko esimerkiksi yrittäjät lähtemään mukaan siihen, että rakennettaisiin asuntoja Sirkkaan ja yrittäjät sitten vuokraisivat niitä asuntoja omien
omiin tarpeisiinsa. Heillähän on paljon työntekijöitä ja sikäli siinä Suvannoisen tiellä meillä on aika hyvä esimerkki, mikä on kyllä toiminut. Mutta tuo Levi Vuokratilat Oy, sillä on mahdollisuus tosiaankin rakentaa ja tällä hetkellä on niin kuin selvitystyö käynnissä, että millä perusteella lähdettäisiin ja periaatteella liikkeelle. Että asia on kyllä saatu liikkeelle. Tuo P-kohta on varmasti sellainen, johon täytyy sitten tekniseltä osastolta jonkun vastata. Minä en tiedä lampuista mitään. No niin. Joo, eli täällä on kysyjä kysynyt, että miten kunta varmistaa jatkossa, että Vuosialevin keskustassa usein pimeänä olleet katuvalot saadaan toimimaan häiriöitä tapahtumien ehkäisyyn kannalta. Tekninen toimi on varautunut katuvalastusasioihin ja niiden saneerauksiin seuraavasti. Eli talousarviossa on varattu määräraha katuvalojen saneerauksiin. Viime syksynä on kilpailutettu urakoitsija kunnossapitäjäksi, jonka vastuualueella on huolehtia näistä kunnan katuvaloista. Ja siellä on päivitetty ja päivitetään edelleen katuvalastuksen ohjauksia nykyaikaan. Siellä on ohjausyksiköitä vaihdettu etäohjattavaksi ja niistä saadaan myös vikatietoa ulos reaaliajassa, kun joku vikaantuu. Mutta siellä on valitettavasti havaittu useita maakaapelivikoja, joiden korjaaminen ottaa aikansa ja niiden korjaaminen on mahdollista vain kesäaikana. Tämmöisillä toimenpiteillä pyritään pitämään katuvalot kunnossa. Se sitten oli tuohon etätyöhön liittyvä osuus tästä. Joo. Se tuo 3. Joo. Elikkä siellä kysytään näin, että millaisia toimenpiteitä kunta suunnittelee kylissä asumisen tukemiseksi ja sitten nuorten ja perheiden houkuttelemiseksi ja onko kunnalla suunnitelmia parantaa kylien infraa. Ja tuohon vastauksen, että tuo maapoliittinen ohjelma on tietysti tuossa lähtemässä liikkeelle sen valmisteluun ja sillä nyt tuetaan esimerkiksi asumista tai on mahdollisuus tietenkin tukea. Mutta sitten ihan, jos katsotaan talousarviota, Kittilän kunta tukee esimerkiksi kylätoimijoita, internetsivujen ylläpitoa, bussipysäkkien ylläpitoa kylillä. Sähkölaskujakin on maksettu kyläyhdistysten toimintakeskuksista. On tuettu musiikkifestareita, tuettu tapahtumia, jotka sijoittuvat kylille ja tukevat alueen elinvoimaa. Perusopetusta järjestetään muun muassa pienillä oppilasmäärille ja esimerkiksi kunnassa perusopetusta antavia kouluja tällä hetkellä on esimerkiksi Alakylässä, Kaukosessa, Sirkassa ja sitten on täällä Kirkon kylällä. Toisin sanoen meillä on kylilläkin kouluja, jotka tietenkin tukee tätä infraa ja kylien elinvoimaa. Joo, se oli tuohon A-kohtaan. Sitten siellä kysytään B-kohdassa, että monilla alueilla on kylissä Kittilässä hylättyjä perikuntien taloja ja voisivat olla asuinkelpoisia, mutta sitten kysytään näin, että mitä kunta voisi tehdä, jotta nämä saataisiin käyttöön. No, perikuntien omistamat kiinteistöt ovat perikuntien omistuksessa ja perikuntien kiinteistöistä siten vastaavat niiden omistajat. Kunnalla ei ole mahdollisuutta puuttua toisten hallitseman omaisuuden käyttämiseen tai käyttämättä jättämiseen. Näin se vain on. Ja sitten oli vielä kyläkierros asiaan liittyvä tuo 4. kysymys. Joo, eli nyt siellä viitataan tähän bussikierrokseen, joka oli tällainen hitti. Se todellakin oli menestys.
Ja nyt sitten onko jatkossa aietta järjestää vastaavia. Joo, bussit olivat tosiaankin suosittuja, väkeä kävi niissä ja sitten jos ajatellaan vaikkapa vuotta 2026, niin osallistuvan budjetoinnin kautta olisi esimerkiksi mahdollista panostaa tähän, mikäli niin halutaan. No, osallistuvan budjetoinnin määrärahat tälle vuodelle on sidottu. Oliko vielä sitten yksi kysymys, mikä on minun listalta on tippunut pois? Joo, eli milloin ja miten Kittilän vuokratalot tekevät vuokra-asuntojen peruskorjaukset ja miksi on vielä käytössä öljylämmitystä ja vuokrat nousevat joka vuosi. Pientä sisäpintaremonttia ehkä kun uusi asukas muuttaa. Timo Sattanen on kysyjälle vastannut ja vastaus on kysyjälle mennyt jo kirjallisesti. Kittilän vuokratalot Oy:ssä kiinteistöjen korjauksessa suunnitellaan yhtiön toimesta pitkällä tähtäimellä huomioiden rakennusten teknisen käyttöiän. Tällä hetkellä on käynnissä myös tarkempi kiinteistökohtainen kuntotutkimus ja PTS-laatiminen Kittilän kerrostalokohteisiin ja jatkossa sitä laajennetaan myös rivitalokohteisiin. Vuosikorjauksiin yhtiössä on käytetty budjetoitusti noin 10% liikevaihdosta ja viimeisen 5 vuoden aikana muun muassa matalien lainakorkojen ansiosta vuosittain on voitu käyttää lisäksi toiset 10% laajempiin remontteihin, esimerkiksi vesikattoremontit sekä huoneistojen mittavimmat uusimiset. Öljylämmityskohteita yhtiöllä on 1, jossa on 6 asuntoa ja Kittilän kunnan linjauksen mukaisessakin tullaan vaihtamaan muuhun lämmitysjärjestelmään, kun laitteiston käyttöikä lähestyy loppuaan. Ja vuokrien korotukset ovat johtuneet pääasiassa hoitokulujen noususta. Huomioitavaa on kuitenkin, että kiinteistökanta vanhenee ja korjauskustannukset tulevat nousemaan, mikä näkyy tulevinakin vuosina suoraan vuokrien korotuspaineena. Ja muuta rahoituskeinoa yhtiöllä ei ole kuin vuokratuotot tai lainoitus. Ja nyt käynnissä oleva uudiskohteen rakentaminen, se on tuolla, rakentaminen tulee lisäämään yhtiön lainakantaa 60%, joten taloudelliset haasteet yhtiössä tulevat jatkumaan jatkossakin. Ja sehän tässä tarkoitetaan tuota rivitaloa 24 asuntoa tuonne Aholan perälle. Kiitoksia puheenjohtaja. Kysymykset olivat tässä. Tunti meni. Ja tässä nyt totean vielä, että tämä on osoittautunut tarpeelliseksi tällaisen kyselytunnin pitäminen. Kysymysten määrä ainakin osoittaa sitä. Ja näin ollen totean, että valtuuston kyselytunti on päättynyt. Pidetään pieni tekninen tauko ennen varsinaista valtuuston kokousta. Se on ihan hetken kuluttua. Joo.